Fundurakauden ensimmäinen osakilpailu Porvoon Kokonniemessä on käsillä. Kello 7 aamulla lähdettiin ajeleen kohti Porvoota. Hyvillä fiiliksillä. Keli vaikuttaa helteiseltä tälle päivää, mitä on luvannut. Se on ehkä vähän huono, ei hellettä tarvitsisi olla, mutta parempi joku vesisade. Ja reitit on kuulemma haastavia. Pojat oli siellä ollut trackwalkia vetämässä eilen illalla. Kuulemma on juurakkoa, kivikkoa, kallioa, aika haastavia paikkoja. En tiedä sitten, pelotteli vaikka turhaa, mutta kohta se nähdään, kun mennään ottaa harjoittelukierrokset. 10 alkaa treenikierrokset, koetetaan siihen mennä ehtiä paikan päälle ja kypärä päähän ja treenaileen pätkiä. No niin, mikäs fiilikset Tessulla ennen kilpailua? No miltä näyttää tässä? Täällä laitetaan tämmösiä keski-ikäisen miehen suojavarusteita, tämmönen korsetti selän tueksi. Että... Miten saamme 50? Tuleeko voittaa? Ei taida tulla. Näyttää pitää hauskaa. Miten täällä on porkkalainen? No mitäs Juha, onko nyt paineita tänään? Ei oo. Onks nyt funduroa? Joo. Vedetään niin pidetään hauskaa. Joo. Uskoo ken tahtoo. No niin. Treenikierrokselle ollaan lähdössä. Mennään kattoo minkälaisia pätkiä meille on siimotettu tänään. Okei. Tiukka mutka heti siinä. Ok. Juu, anna mennä vaan. Moro. No niin. Hakuin perään. Joo. Pekka meni jo vai? Ai miten vetää? Tää tuolta alalinjaa. Joo, Pekka sanoi sen kanssa. Joo. Meni ihan smoothisti. Sinä mihinkään tuntuu tähän rullasta ihan vaan. Okei. Niin, mutta siis... Ennen sitä ahastopaikkaa. Niin, ai niin ennen sitä. Niin, kun siinä eilen katsottiin, että ajetaan sitä kanervitosta, että saa sen kiven yli mentyä. Joo. Mä ajoin vielä enemmän oikealta, että mä kiersin koko kiven. Joo. Hakuli lähtee heti myllyttää. Myllykuski, kato. Toi välillä. Ei kun mä ajauduin niinku tohon, niin on toinen on vähän tämmönen ekalla lenkillä. Äskeeksi sä nyt otat tuloa, mutta se oli vähän linjalla, niin ulkokatto kiertää.
Anteeksi. On tää kuivalla vähän niinku eri ballgame kuin mitä tääkin olisi märällä. Niin. Tätä mietitkö, että alhaalta vai mä oon kiertänyt nyt tätä ulkoa, että saisi tuonempaa ohut. Kyllä mä vetäisin inside linea ja päästäisin tän tänne ulos, kun tossa ei taas minkäänlaista kompressio tuolta ulkolinjalta. Mä meinaan ajaa sieltä ulkoa. Onks tuossa lopussa ylälinja vai alalinja? Ekalla kiertolla otin tuon alalinjan, mutta tosta se tulee ylhäältä näköjään paremmin. Mä koitin nyt sillä lailla. Kumpaa sä tuli? Häh? Tuliko sä ylä? Joo. Tuosta hakulikit tulee näköjään ylhäältä. Otas niitä speksi. Vai se sisällykö on parempi? Entäs lopussa? Ei kun se juurikin sen takia, ettei siihen tuosta kompressioon. Niinpä. Joo. Missä kohtaa? Inside line. Toivotaan, ettei kone. Aloitetaan käyn läpi nää. Hyvä käydä varsinkin tälleen kauden alkuun läpi ja siellä on varmasti uusia naamoja kanssa. No niin, treenit on treenailtu ja kisaan lähdettiin. Pätkät on haastavia, mutta hienoja. Koitetaan pitää hauskaa. Väjuha, anna mennä! Laut lähti muuten luja. Kanioni napisee mukavasti. No mä näillä tyyppäilit, niin kyllä yllättävän paljon rutisää tehdään. Sitten kamerat ja lasit ja kaikki pitää muistaa. No, kypärä kireellä. Eka pätkä ajettu, se meni ihan persiilleen. Lasit ei ollut päässä, vaan otallainen piti jäädä korjailemaan paikalleen. Kypärä valu silmille ja niin edelleen. Ei mitään, nyt on varaa parantaa tästä. Hauskaa on se. Hauskaa homma. Ja Pekka, anna mennä! Meni pussilla. Juha. Nyt meni hyvin.
Katsotteko te mallia mun ekasta mutkasta, kuin hiljaa sen pystyy ajaa? Meni vähän pussille. Vai Oi perä. kyllä mä sen tiedän, mutta siinä joutuu vähän semmosen koukkauksen tekemään. Juhalla, sulla meni ihan smoothisti. Puoliväli. 5 pätkää myllytetty. Miltä tuntuu? Niin, Kalpalinnan jäljiltä. Se voi olla muuten jo. Ei mitään 5 pätkää vielä jäljellä, pitäisi jaksoa. Kyllä se menee. Viimeinenhän on vaan sitten semmoista loikoottelua. Oho. Hentto sulla jysähti aika lailla. Ja puhkesko rengas, mitä ihme ääntä rupesi pitää heti lähdöstä. Ei ihan päin. No niin. Viimeinen mettäpätkä, joo. Vähän tuli draamaa siinä, kun rengas puhkesi. Ei onneksi tyhjentynyt ihan vallaan ja sai kamalin paskalla paikattua auton. Oli ihan varma, että mulla hajosi kauhea pamaus. Se oli kyllä aika pamaus, joo. Se oli varmaan joku ihan sama juuri tai kivi, mikä meillä molemmilla otti sitten, koska se oli ihan samassa kohtaa, kun mulla rupesi vuotaa. Pohjen vai? Pekalla kramppaa jalka. Etureis. Okay. Viimeinen runi olisi vielä edellä
paikkaparkkipätkään sitten jos tää päivä pulkaa. Harmi se Pekka, kun se vähän kamppassa jalka. En tiedä pääseekö sitä, pojat vei suolaa sille on. Se pääsis toivottavasti ajaa vielä pätkät maaliin. Selvisikö se sieltä? Vielä pikkuhiljaa kokenee. Se jaloilla on jo. No niin hyvä. Tämmönen eka kiekka tota. Aika lujaa. Vähän sillain niinku tärisyttää vieläkin. Ai jaa. Tää miestä peloo. Yes. Maali. Ihan vähän nyt. Oliko siinä? Oli siinä. Katopii. Hyvä. Aika hyvin vauhtia. Nyt lähti sitä kummuta ilmaan. Joo. Menti sinne viimeistä kertaa lähti silleen, että mennä jalat lähtee nousta pedaaleille. Joo. Oli ehkä sidon nyt pikkasen niin. Hyvä Juha, hyvin tulee loppuun asti. Hyvä, vielä yllää lopuksi. Hyvä. No niin, kisa ajettu. Kotimatkalle lähdettiin. Juuri kun pääsi kotiin, sai auton pakattua, niin alkoi vettä tulee aivan hulluna kukostaan. Kävi tuuri kyllä kelien puolesta kerran. Kisa meni kyllä aika yllättävän hyvin, että ei kauheasti ongelmia. Kerran puhkas rengas, mutta litku paikkassa ja paikkasin se sitten vielä kamerin paskana sitten vielä tauolla siinä. Sijoitus oli 5. harteiden luokassa. 11 oli lähtijää, että ihan olen kyllä tyytyväinen puolen välin kantamisen. Voittaja on toki aikaero melkein minuutti, että kyllä sille kiristämistä vauhdin puolesta. Viimeisen pätkä oli ainoa parkkipätkä oli, niin siinä tuli hyvä aika, että se oli 3. nopein harteidessa, niin se jäi lämmittää mieltäkin. Se tuli kyllä omastakin mielestä. Kyllä ne vielä, jotkut tulee vielä lujempaa. Ei mitään. Eiköhän tää kuppi sitten laaja vuoressa. Sen verran mukavalta hommalta taas tuntuu, että siellä sitten seuraavaksi ajellaan